Suomalaisen sahateollisuuden kehitykselle oli suuri voitto vuonna 1861 voimaan tullut hallitsijan päätös vapauttaa sahaus kaikista tuotannon määrää koskevista rajoituksista. Tuotantorajoitusten poistumisen aikoihin alkoi myös höyrykäyttöisten sahojen aikakausi, joka vähin erin syrjäytti käsisahauksen ja vesivoimalla käyvät sahat. Suurimmat vientisahat sijoittuivatkin jokisuistojen merenrantasatamiin. Myös Saimaan vesistöalue oli vuonna 1856 valmistuneen Saimaan kanavan myötä luonut hyvät edellytykset sahateollisuudelle. Suomalaisen sahateollisuuden mahdollisuuksista oli kiinnostunut myös skotlantilais-norjalainen Salveseenien liikemiessuku, jolla oli vahva osaaminen sahateollisuudesta ja puutavarakaupasta Norjassa. Suomeen Salveseenit tulivat Vaajakoskelle sahanomistajiksi 1870. Yhtiö lähetti 1875 omana edustajanaan sahalle vasta 21-vuotiaan James Salveseenin, josta tuli sahan menestyvä isännöitsijä. James sai myöhemmin kumppanikseen veljensä Tomaksen, jonka kanssa he perustivat yhtiön, jonka nimeksi tuli T&J Salveseen. Perustettu yhtiö hankki 1880-luvulla omistuksensa sahoja Pohjanlahden rannikolta. Samanaikaisesti hankittiin myös metsäomaisuutta sahoja varten. Yhtiön mielenkiinto alkoi kohdistua myös Saimaan alueeseen, josta veljekset olivat aikanaan ostelleet maatiloja, ja katsella mahdollista sahan paikkaa. Vaihtoehtoina olivat Savonlinna ja Lappeenranta. Lappeenrannassa mielenkiinto kohdistui kaupungin omistamaan Pikisaaren alueeseen, jota kaupunki ei kuitenkaan hyväksynyt sahan paikaksi. Sahan paikaksi järjestyi vuonna 1890 Saimaan kanavasuun itäpuolella Varkaan saari, joka ensin vuokrattiin Lauritsalan kartanon omistajalta Eversti Lars Emil von Hartmannilta ja ostettiin sahan omistukseen 1898. Saha käynnistyi 1891 kaksiraamisena 9000 kuutiota vuosittain tuottavana laitoksena. Raamilukumäärää lisättiin myöhemmin, jolloin tuotanto voitiin kaksinkertaistaa. Vuosisadan vaihteessa Lauritsalan saha, niin kuin sitä alusta asti oli nimitetty, tuotti sahatavaraa vuodessa lähes 23 000 kuutiota ja työntekijöitä sahalla oli noin 150. Puurakenteisen saharakennuksen kohtaloksi tuli kuitenkin tulipalo, joka tuhosi laitoksen perustuksia myöten 1906. Ensimmäisen sahan elinkaari oli siis 15 vuotta. Jo samana vuonna aloitettiin uuden sahan rakentaminen entistä suurempana. Uusi saha rakennettiin teräsbetonista ja kalkkitiilestä. Se oli tiettävästi ensimmäinen kivestä rakennettu sahalaitos Suomessa. Sahan tuotanto oli maan suurimpia. Työntekijätarve oli reilut 200 henkilöä. Sahatavara kuljetettiin lotjilla kanavaa pitkin Viipuriin, josta se laivattiin eteenpäin. Myös kaukaan yksiraamisella sahalla vuokrasahattiin Salveseenien toimituksiin pieniä määriä. Salveseenien yhtiö oli 1910-luvun parhaina vuosina Viipurin kaikista sahatavaralaivaajista suurimpia. Sahan rakentamisen aikaan aktiebolaget T&J Salveseen osti von Hartmannilta Lauritsalan kartanon omistukseensa kaikkine siihen liittyvine tiloineen. Kauppa toteutui 1906. Kaupan myötä Salveseenien perhe vähin erin siirtyi Helsingistä Lauritsalaan, jolloin yhtiön kotipaikkakin muuttui Lauritsalaksi. James Salveseenin vanhin poika Emil tuli paikkakunnalle vuonna 1906 sahan isännöitsijäksi.
Häntä varten rakennettiin kallioiselle rantatörmälle huvilarakennus, eli Niemilinna, jonne hän avioiduttuaan 1909 muutti asumaan. Jamesin veli Thomas siirtyi myös Lauritsalaan ja hänellekin rakennettiin Emilin naapuriin, Sarviniemen huvila eli Vuorilinna. Yhtiön päämies James Salveseen muutti viimeisenä Lauritsalaan ja hän asettui asumaan Lauritsalan kartanoon. Yhtiön johdosta vastasivat edelleen patruunat James ja Thomas Salveseen. Ensimmäisen maailmansodan aika 1914 alkaen lopetti myös Salveseenien yhtiön kukoistuskauden. Vienti tyrehtyi, mutta sahausta jatkettiin vajalla teholla. Verrattuna seudun muihin sahoihin Lauritsalan käyttöaste oli korkeampi, joskin vuodesta 1914 vuoteen 1917 oli useampia käyttökatkoksia ja suuri osa tuotannosta jäi varastoon. Kun sahateollisuuden vaikeuksien lisäksi alkoivat olot Suomessa tuntua epävarmoilta, päättivät Salveseenit lopettaa liiketoimintojensa harjoittamisen täällä. Omaisuudesta käytiin kilpailu Kaukaan ja Tornaattorin kesken. Kaukas selvisi voittajana, Kaukas sai kaupassa Lauritsalan sahan ja sen sahavarastot. Lisäksi Lauritsalan kartanon, metsiä 69 000 hehtaaria, Viipurin Harjuniemen satamavaraston, Lauritsalan laivatelakan, höyryhinajat ja lotjat. Hinaja-laivoja oli 10 ja erilaista lotjakalustoa lisäksi. Kauppa allekirjoitettiin 4.12.1916. Skotlantilais-norjalainen James Salveseen oli eittämättä aikansa suurmies. Parhaimmillaan hänen johtamassa yhtiö oli Suomen suurimpia sahayhtiöitä. Samalla kun hän loi yhtiölleen ja suvulleen suuren omaisuuden, hän piti myös huolta työntekijöittensä hyvinvoinnista perustamalla koulun sahan alueelle ja huolehtimalla terveydenhoidosta. Jamesin luonteenpiirteisiin kuuluivatkin hyväntahtoisuus ja anteliaisuus, mutta myös räiskyvä äkkipikaisuus. Hänestä tuli aikakautensa legendaarinen vaikuttaja. Ensimmäisen maailmansodan ja Suomen sisällissodan päätyttyä vuoden 1918 lopulla oli lankarullia ja sulfiittisellua valmistavasta Kaukasyhtiöstä tullut merkittävä sahayhtiö. Sodan ajan ja sen jälkeisten yritysjärjestelyyn myötä Kaukas oli keskittänyt sahauksen Lauritsalaan. Samalla alkoi koko 20-luvun jatkunut tuotannon kasvu. Huippuvuonna 27 128 000 kuutiota. Tuotanto oli lähes kaksinkertaistunut Salveseenin ajan parhaasta tuotantomäärästä. Tuotannon kasvu ja hyvä markkinatilanne mahdollistivat sahalle monet uudistukset 20-luvun aikana. Raaka-ainetilanne parani, sahan sähköistämisellä korvattiin höyryvoimaa, johon sahan oma höyrytuotanto ei riittänyt. Samalla voitiin sähköistää telakka ja sahan asuntoalue. Sähkövoiman avulla voitiin haketuotanto uusia ja aloittaa haketoimitukset tuolloin Kaukaan omistuksessa olevalle Pulpin sulfaattiselluloosatehtaalle. Toimitukset hoidettiin vesitse lotjilla. Salveseenin aikana oli rakennettu köysirata sahalta kanavan yli Hovinpellolle, josta sahausjätteet kuljetettiin Kaukaan voimalaitokselle kapearaiteisella rautatiekalustolla. Hovinpellon köysirata korvattiin uudella köysiradalla, jonka linjaus meni suorinta reittiä Kaukaalle ylittäen sahalle menevän tiealueen, konttorin ja kanavasuun vesialueen. Vuonna 1926 hankittiin sahalle höyläämö, koska monet asiakkaat halusivat ostaa osan tavaroistaan höylättyinä. Höyläämö sijoitettiin rautarakenteiselle proomulle, joka mahdollisti höyläyksen tarpeen mukaan Lauritsalan sahalla
tai Uuraassa Ryövälinniemen varastolla. Viimeinen 20-luvun uudistuksista oli sahan jatkeeksi rakennettu lajittelulaitos, jossa lajittelu ja tasaus suoritettiin märkänä ennen lautatarhalle siirtoa. Aiemmin tavarat lajiteltiin, tasattiin ja leimattiin satamavarastolla. Kaukaan aikaan siirtyminen toi sahalle myös uuden isännöitsijän Georg Höyn, joka aloitti Lauritsalassa vuonna 1924. Hän sai teollisuusneuvoksen arvonimen. Isännöitsijänä hän jatkoi kuolemansa saakka vuoteen 1951. Höy asettui asumaan isännöitsijän virka-asuntoon Niemilinnaan, jossa asumisen puitteista huolehti talonmies, keittäjä ja sisäkkö. Vuonna 1929 alkanut talouslama aiheutti myös Suomeen niin sanotun pula-ajan, joka sahalla merkitsi tuotannon puolittumista vuosina 1930-31. Lama jäi kuitenkin lyhytaikaiseksi. Seuraavana vuonna päästiin normaaliin aikaan. Päivä, isännöitsijä. Päivä. Kyllä on kuulkaa ihan toisenlaista Helsingissä autolajia. Saatit opetella ajamaan. Tieto on täällä kuin Turusen pyssy. Toista se on täällä Rappeenrannassa. Tai sitten ihan täällä saha-alueella. Tuliko se kortti ajettu? No, tulihan se. Ja autokin tulee henä perille. Perkele! Satanas oksu! Kaukaan akat istuvat tulla sisällä vaimointikönä kahvittelemassa. Ohimennen kuulin, kuinka ne ruotivat Tiitisen sopivuutta nuorten urheiluohjaajaksi. Tiitinen on ollut punakaartissa. Minua sieppasivat moiset höpinät ja ripitin koko köörin. Nyt nämä katit keppillittää siellä. Pynnönen, eikö lähdetä lautatarhalle? Kyytiin vaan, olkaa hyvä. Postia. Mitenkä on, viekö tuota sisään vai otatteko tästä? Kiitoksia vuo. Hyvähän tässä tuli. No niin, nyt pitää sit vielä kuunnella mitä mie sano ohjeeksi. Sieltä ei saa avata. Pitää muistaa levätä. Kahden viikon päästä tuutte sit uudelleen näytille. Jos siinä on turvotus tai punotus, sit pitää hakea lääkärit, siis rankult, penisilliinikuuri. Ja jäykkä koristuspiikihän mie jo annoinkin. Äitikä pitää kohella teit nyt sit hellyel ja rakkauel. Saisko tän ihan paperin, niin näyttäisin kotona äitteelle. No laitetaan, laitetaan. Oi, terveys sisar! Täällä olisi teillä postia. Täyttää olla ihan Helsingistä asti ja minusta näyttää, että pitkältä ja tummalta mieheltä. Ainakin tämän käsialamukka on näissä tiikkukirjaimia. No, kiitos. Mut minä nämä konttoripostit vienkin tuon lukusalille. Mosanteri on kuulemma siellä jakamassa tilipussiloita. No niin, tehdään sitten niin. Näin me teemme. Niin, niistä papereista tosiaan. Niin. No mennään laittamaan äitikälle paperit. No. Tili tuli. Kävin hakemassa konttorista tili ja katsotaanpas mitä sieltä tuli. Ei hemmetti, eihän tää pidä paikkaa. Taas tää tili on laskettu väärin. Eihän näillä saa edes kauppavelkaa maksettua. Ja pitäisi sitä jätkän saa muutakin leivän päälle pantavaa kuin pelkkä ylähuuli. Mikäs tässä? Ahaa! Täältähän puuttuu tunteja. Taas on sotkettu tili. Eikä ole ensimmäinen kerta, kun tälle on tehty. Kummaa touhuva täällä on. Konttorilla vielä istutaan.
Päätoiminen terveyssisar toimi työterveysasemalla Sahan konttorin rakennuksessa, jossa hän myös asui. Hoitoa saivat kaikki Sahan palveluksessa olevat perheineen, lasten neuvolapalvelut mukaan lukien. Hoitaja teki myös kotikäyntejä tarvittaessa. Lääkärillä oli viikoittaiset päivystysajat. Sairaalahoitoa tarvitsevat hoidettiin Kaukaan sairaalassa, joka toimi myös synnytyssairaalana. Tilinjako alkaa. Ylliäinen. Onpas ohut, mutta kyllä myö tästä saadaan asiapullosalkkuun vähän täytettä. Leppänen! Täällä! Täytyypä kotona laskea uudestaan. Niemi! Täällä! Minun pitäisi käydä hakemassa iskän tili. Ottakaa minulta. Kiitos. Joks Linna on valmis? Valmis on. Jäkitään knytillä eläimillä. Mitä sinulla on Ville siellä paijan sisällä? Näytä minullekin. Näytä minullekin. Mikä se on? Tämä on semmoinen, minkä minun pappa teki sovassa. Helkku oli aikaa sinne ei hyöki tällaisiin. Se oli asemasovan aikaan. Niin me kuulin. Tässä on jo vuosilukukin. No millä se on tehty? 1944. Anna minä kiikatan. On tää hieno. Jatketaas nyt. Tuossa tuonne on lähelle rannas, kun on se pojen talo, ja et se ei leikkinyt heidän lasten kanssa. On mie joskus. Ja kuulet hyvää ruotsinkielisiä. Joo, mut kyllä hyvää suomeakin osaa. Ai kamala, minunhan pitää viettää tilibussi kotiin. Muuten tulee tupenrapina. Minunkin pitäis mennä. Hei hei. Hei hei. Salvesenin aikana Tilimäen kalliolle rakennettu asunto- ja lukusalitalo toimi myös palkanmaksupaikkana Sahan työläisille. Jo 1900-luvun ensimmäisistä vuosista alkaen lukusalissa oli tarjolla sanomalehtiä luettavaksi ja Lauritsalan työväen yhdistys ylläpiti siellä kirjastoa. Tilit jaettiin kahdesti kuukaudessa lukusalin ikkunasta ulkona vuoroaan odotteleville hakijoille tai hakijan perheenjäsenelle, lapsillekin. Tilipäivänä paikalla oli myös toritoimintaa. Tarjolla oli pääosin maalaisten tuomia elintarvikkeita. Lasketaan sokko. Yttenä kattena kortina vonna, tillin tiepuka nannan naapuka sinipiä punapia puttista puh. Lapset, lapset, lauletaas ensin ja sitten otetaan leikit. Ja kaikki laulavat oikein reippaasti. Tiedän paikan armahan, rauhallisen ihanan. Siellä on olo onnekas, elotyyni suojakas. Siinä olisi nyt niitä konosia. Voittekin alkaa leikkimään. Aletaanko leikkimään noilla eläimillä? Voidaanhan me aloittaa vaikka noilla rullilla. Joo! Rakennetaan niistä linna! Ootte työ taitavia rakentajia. Muista se, että siihen ei saa koskea. Menehän. Vuodesta 50 lähtien toimi entisessä lukusalitilassa leikkikoulu, eli leikkilä. Leikkilässä kävivät lähestulkoon kaikki saha-alueen alle kouluikäiset lapset 4-vuotiaasta alkaen. Leikkilä toimi 2 vuorossa 3 tuntia kerrallaan kaikkien lasten rakastaman Aunetädin johdolla. Toiminta oli myös ilmaista.
Lapsille järjestetty kesäkerho Suolavuorella oli voimissaan. Toiminnan helpottamiseksi runsaslukuinen lapsijoukko oli jaettu tyttöjen ja poikien kerhoihin ikäryhmittäin 3 ryhmään. Pienimmät alle 7-vuotiaat aamuryhmään, 12-14-vuotiaat päiväryhmään ja yli 15-vuotiaat iltaryhmään. Ohjelmassa oli voimistelua, urheilua ja uintia. Joissakin lajeissa pidettiin myös kilpailuja. Urheilu- ja uintimerkkien suorittaminen kuului ohjelmaan ja kesäkohon kohta oli kesäleiri Päihäniemen tai Kangasteljon hiekkarannoilla. Lopettajaiset oli juhlapäivä. Silloin jaettiin urheilumerkit ja palkinnot limonaadin ja munkkien kera. Sen minulla ei olekaan tällä kertaa mitään, mutta nämä konttoripostit minulla olisi tässä ja nämä varmaan menee tästä eteenpäin. No kylläpä ne menee tästä. Että... Kiitoksia. Kiitoksia. Meiltähän tämä käy. Suopaa lainaamassa, kun minun oma loppu keski, kun minulla on pyykkipäivä. Onneksi on tässä niin lähellä, ettei tarvitse tuolta kaupalta asti lähteä hakemaan. No sehän hyvä. Täällä se romppa, ne vaan jaksaa kaiket päivät pyörii rassata. Niin ja se kaikki vapaa-aikansa käyttää niiden värkkäämiseen. Niin. Onks myös tullut ihan työhullu? Vaikka on tässä kyllä laittamistakin. On tää tällainen ruosteen raiskaama. Mut kyllä siellä nää hommat osaat. Näet siellä, taas on ollut tilipäivä. Joo, sinne ne pitää kaikki tavarat tuon näytille, mitä osaat ostettua. Katteelliseksi ihmiset sais. Nyt on näköjään Eukolla hankittu oikein turkki. Niin, arvaa onko se siinä vielä huomenna. Ei todellakaan. Kuulet siellä, taas Paavo soittaa Ramovooniin. Joo, kun silti jäi sormet pari otteeseen sinne hakukoneen väliin. Niin kuin rukkana jäi siihen kiinni. Niin, oli se sellainen pelimanni. Mut miten se nyt enää soittelee, kun puolet sormesta pois? Hausti rammaria soittaa sitä nyt ajankuluksi. No, mut nyt minun pitää lähteä, kun jäi vähän pyykit kesken. Meillä on sopaa keittoa. Heippa. Heippa. Kaukaan aikana 20-luvulla asuntotilanne parani Tilimäen ja Telakanmäen uusilla arkkitehti V.G. Palmqvistin suunnittelemilla taloilla. Jokaisessa talossa oli 4 kappaletta huoneen ja keittiön asuntoja. Asuntoon kuului oma puukuuri ja ulkohuone. 2 tai 3-kerroksisia aiemmin käytössä olleita hellahuoneasuntoja purettiin ja muutettiin 1-kerroksisiksi. Mökkirivin yksityistalot oli lunastettu yhtiön omistukseen. Vuonna 1935 oli saha-alueella huoneen ja keittiön asuntoja 106 ja hellahuoneita 51. Johdon virkailijoiden ja työnjohtajien erikokoisia asuntoja oli 13 ja yhteensä asuntoja oli 170. Se lyytisit tempun tek. Niinhän tuo tek. Ilkes laiteta hilta pyykki soikku. Sinne ne jäi nyt jäksimään, kohan ei iso riita tulis. Se on niin kova päinen se hilta. Se eukko kun riemastuu, niin se on parempi lähteä lippahimmoon sen siliän tien. Joo. Mut on se vaan kova pyykkipäivä. Ei se ihmeet riitaa tulle. No kai se on. Ensiksi meet aamulla saunatu. Pistä tulet paa alle, et saat veet lämpimäksi ja sit
pese. Peset ja pyykkäät koko päivän. Se vasta rankkaa on tuo valkopyykipesu. Siinko lippeessä litkuttelet koko päivä. Ja sit se niitten huutaminen. Huuhomaa monneen kertaan, et saa sen lippeen pois niistä pyykeistä. Ja saatikaa sit se tumma pyyki. Rystyset punaisena, kuuleko niitä vääntää ja vetkuttaa tuossa laualla. Oha, siinä hommaa, vaan mikäs me ei ole nyt olles, kun meillä on täällä tää kaivo. Mut muistat siellä silloin, kun tuolta ylläältä telakamäeltä jouduttiin ves hakemaan ämpärlö. Sieltä milloin tulee ämpär ensimmäisen, milloin tulee eukko ensimmäisen persliuku ja se manailu on sen mukaista. Mut kyllä minun pitää nyt lähteä nää pyykit saamaan naruun vielä hyvää sää aikaa. No, hyvää päivän jälkeen. No niin, käy tuolla lettä sepputtamaan jalkoja ja kuonnetta ja jakkara jättät ihan Kuule, no. Oli se eri hauska tilanne. Otahan sekin ryppyyn. Kävit se Tassu kellarissa? Kyllä minä kävin. Hyvä, siellä nyt kesällä on käyvä. Mutta talvel pit mennä kahden huusolle yhtä aikaa, ettei perunat jäätynyt. Ei tarvita uviaukua niin useasta. Mut sellainen se on nyt tässä kesällä, pitää jäitä hakea tuosta kalliojuuresta, ettei ruuat mätäne ja maajot happane. Mahtuuko tuo sauna enää kettä vai kuinka paljon siellä ukkoja lautelistuu? Joo, sieltä kohti jo ensimmäiset puhaltaat pihalle. Kun siellä on tietysti taas käynyt ne löylyheittokilpailut. Nahkaa siellä pallaa. Kallehan siellä on jo varmasti omalla paikallaan. Mut mennä se Tassu päässä porstumaan pitemmälle, vai jäät se taas suustais kiinni? Voipa siinä olla, että me en kerkeä. Kuule, kun mie kerron. Mie kun käyn tuossa Lappeenrannassa, mie tapasin siellä minun kirjeenvaihtoystävä. Käytiin ravintolassa ja tutustuttiin. Hän sanoi olevansa sihteeri. Sitten minä kokein toisen kerran, niin minä näin tämän sihteerin naisen haravoimassa sillä puistustalle. Minä menin hänen luokseen ja sanoin, kyllä sinulla on iso tuo paperi, mutta iso sinulla on tuo kynäkin. Lähetäkö saunaan? Oikein pojan. Mänkähän pesemään killuttimet puhtaaksi, mammakin tykkää. Hihihihi, minä voin nyt tulla pesemälle killuttimet. Ai lupa pahalaiset, minä teille killuttimet täytä. Vaan toisaalta voihan minä lähteä. Ensiksi vielä löytän teidät ja sitten vielä löytän meidän lukko. Saatte samaan päivän kyytiä koko lukkohaulla. Vanha saunarakennus oli korvattu uudella tiilirakenteisella rakennuksella 20-luvulla. Saunarakennuksessa oli myös pyykkitupa ja mankeli. Naisten saunavuoro oli perjantaina ja miesten lauantaina. Työn johdolla oli samassa rakennuksessa erillinen perhesauna ja pyykkitupa. Jukko on sinne se isännöitsijä höinpuheilla ollut. No se asemalla kuuluu sahamies. Minkä höi sanoo, se on sit niin. Hää käy tarkastamassa aina kaikki uudet tulokkaat. Tai muuten vaan voit kävellä tarhalla tai sahalla. Silloin kaikki on varpaisilla. Oottako työ nähnyt, mihin ne lamposuorilaiset on paskahuussissa panneet? Ei vois kehnupi paikka olla. No se on siellä hinna ja savupiipus. Siellä seisoo et WC, mut se taitaakin tarkoittaa vuolkomppaa. Olitteko työ paikalla, kun ukkoherra sai maistaa tompoempu karame? Mistä se makkeisia on suonu? No ite tek. Sahaa purust ja keiti rasvasta. No tek. Liiterille on yhden kerran ilmestynyt pässin kepekset. No nehän on milloin kenekin vörkkeli ees. Mut ongelma ratkes silviisi,
tuotiin Heikiheimo boksersin juoksentelemaan. Niin joku koira leukahan viskas ne sille. No nehän hävis se siljäntien. Joo. Siitä kyllä riitti kylillä reposteltavaa joksikin aikaa. Joo, makiat naurut. Nyt kun on kesä, niin ei oo sitä jokeella keltaista kusikamikkaakaan. No, kyllä se syystalevalla alkaa taas siihen kasvoa, kun kustalo rottaa siihen seinässä olevaan putkeen. Ja kevättalvella se onkin jo aika komia, se kusikamme. Alkaaks tauko olla ohi, kun sinä oot siinä? Joo, alkaa olemaan. Kuka noista työjohtaja Suika viittomisista selvä ottaako? Hän noit vaunujohjailu on käsimerkki, ei kukka. Ja meitäkin kulettaa väliin, kun pässii narussa. Mut kuulkaa. No? Tää vaseliin, tää on maailman paras aine. Tää käy joka paikkaan. Ilman vaseliini ei saha pyöri, ei. Välillä mie sipaase täällä saappaa varretkin. Ei kestä vesi, lähtökö hanhe selästä. Sitten tää olemassa vielä semmoista, kun puistettu vaseliini. Semmoista lääkerasvaa. Se käy ja palovammoloihin ja kuivia kouria ja kantapäihin. Joku sanoo, että se käy vaikka peräpukaviin. En tiedä, mutta hyvä aine se on. No meilläkö on nyt nämä peräpukaamat rasvas ja tää työ ei tekemään lopu, niin myö lähdetäänkö töihin? Mut myö syöttiin sivuen. Älä! Mie kato, mitä se eukko on laittanut. Selvän. Joska! Niin? Puita pitäisi saada lisää. Hellapuut alkaa olla lopussa. Keitto pitää saada pysymään lämpimän. Tulee, kohan me kerkee. Iita, mitä soppaa sillä tänään on? Kaalisoppaa. On se hyvä, kun saa valmista tälleen pyykkipäivänä. No sitähän miekki, että kaalisoppahan täällä haisee. Joo, mut eiköhän myö lähetä syömään. Lähetään syömään, johan täs nälkä on. Tosissaan. Hittolainen, kun ihminen ei mennä päästä ylös. Pääset siihen sieltä. Jalat niin, kipiätto pyykkisuvia. Alahan tulla. Mennään yhdessä. Tulehan mie. Kato romppaneen! No terve! Romppaneen ite mahapölöllä siin tullu. Oi jo. Kyllä on hyvä. On se hyvä, että täällä saa niin pienellä rahalla käydä syömässä. Mitähän ne tällaisen poikamiehen ruuat muuten olisikaan? Ei mitään. Mut jaksaskohan tässä tällä mahalla enää mitään töitä tehdäkään? Pitäisikö meidän lähteä sit päiväunille? Sie et ainakaan lähe puita sisälle ja äkkiä. Tullaan. Lähellä asuvat kävivät kotona ruokatunnin aikana. Pitkämatkalaiset olivat eväsruokien varassa. Ruokailu oli mahdollista sahan vieressä olevassa ruokatuvassa. 30-luvulla valmistui sahan ja lautatarhan välimaastoon niin sanottu lohkonokuppila, jossa oli tarjolla valmista ruokaa. Sama tila toimi nuorisotilana sahan lopettamisen jälkeen. Terve! Terve! Sinä ruvet selviämään jo. No, joku on laittanut häkäpellit liian aikaisen kiinni. Kyllä me sinun häkäpellit tiedän. No niin. Vai niin, ei mitään. Niin. Minulla on täällä sinulla kuule posti. Ja Raakverestä no, asti. Milloin sinä siellä olet käynyt? No. just. Jaa, mutta tästä tulikin mieleen. Muistat sinä sen lautatarhan palon? Silloin vuonna 1941. Joo, minä muistasin oikein hyvin. Se taisi olla kesäkuuta, kun
Me istuisin kotitalon rappusille. Ja äitin oli tullut just höiltä töistä. Ja oli jäänyt naapuritätikas suustaan kiinni, kun kuului hirmuneen parkkasu. Lautatarha pallaa! Juhu, ja silloin rupes tapahtumaan. Kaik kynnelle kykenevät, ei ku sammutus hommii. Lankku jäles Lamposaareen asti. Mie oli kuullut semmostakin, että samalla keinoin olisi lentänyt sahatavaraa ihan kuule Hirvisaareen asti. Ja kaik tapulit palo. Ei. Ja semmonen metallinen siltakin, niin se kuule ihan suli. Niin, ja nämä lastauslaitteet ja vaunut saatiin pelastettua. Juu. Tehaspalokuntahan teki parhaansa, mutta pumppuhan niiltä hajosi jo 2 tunnin päästä. Niin. No onneksi alueella on laivoja, niin laivat kato käytti niitä laivapumppuja ja letkuja palon sammuttamiseen. Juu, niin kuin tää Sukkela. Sehän meni tuonne Sahalahelle ja sieltä sit pumppas vettä tuonne lautatarhalle. Sukkelastahan paloo maalit matkalla Huhmerniemen ympäri. Voi herran, niin ja ajattele. Sekin vesi, se oli niin kuumaa sen jälkeen, kun se tuli, se pumpattu niin. Veskiin, niin se ihan kiehuu. Niin. Niin, tää lautatarhan palo on vahingoiltaan niin yksi kaikkien aikojen isompia, mitä Suomessa on ollut. Juu, jos me nyt oikein tahon muistaa, niin olisiko se ollut jonkun 32 miljoonaa markkaa. Ja vasten lautatarhan palon jälkeen rakennettiin iso vessailija tuonne Huhmarvuoren päälle. Ja sieltä veettiin, kato vesiputket sitten lautatarhalle. Kyllä, kyllä, joo. Siit pannaan koiroimaan, kun mes persis lutaja. Mut tuota, sitähän ei oikeastaan saatu selville, että mistä se palo oikeesti niin, alkoi. Mut tuota, ihan vaan varmuuden vuoksi, niin joku laitapuolen kulkija siit kuitenkin tuomittiin. No, sellainenhän se oli tyyli ennen. Se oli semmoista siihen aikaan. Vaipähän mitään. Me pitää lähteä jatkamaan reittiin, niin tuota, nähdään taas. Selvä, terve. Terve. Sahan palokunta perustettiin 1914. Palokunnan miehistö koostui sahalla työssä olevista miehistä, jotka asuivat lähellä paloasemaa. Palokalustona oli 4 miehen pumpattava käsivoimaruisku, letkuja ynnä muuta tarvekalustoa. Ensimmäinen hevosvetoinen Fiat-merkkinen moottoriruisku saatiin vuonna 1924. Uusi paloasemarakennus rakennettiin vuonna 1930 lautatarhalle menevän niin sanotun valtatien eli ponniradan varteen. Radasta oli liittymä paloasemalle, josta oli mahdollisuus siirtää palokalustoa rullavaunuilla saha-alueen eri osiin. Paloasemalla oli myös asunto kaluston hoitajalle. Paloauton palokunta sai vuonna 1940. Auto oli isännöitsijä Höin henkilöautosta muutettu paloautoksi. Toinen reomerkkinen auto saatiin kaukaan palokunnalta vuonna 1952. Palokunnan päällikkönä toimi 30-luvun alusta alkaen Iivari Torvi. Hän koulutti niin sanottuja nostomiehiä, eli 16 vuotta täyttäneitä poikia ja ikämiehiä vartiointitehtäviin kanavan rullasillalle. Yhtiön palokunta lopetettiin vuonna 1961. Pojat tänne! Tuo Torve Iivari, hää meitä kouluttaa. Rivijärjestö! Ryhtiä pojat! Rinta eteen! Lepo! Asetko! Lepo! Asetko! Mittaa asennon leveys! 2 nyrkkiä näin vierekkäin, kantapäät yhteen ja kädet jalkojen väliin. Kokkelkaa näin! Lepo! Asetko! Ihme nipottaja täytyy. Hiljaa rivissä! Lepo! Aseto! Lepo! Aseto! Tässä on aseet.
Ei näin vaan näin. Olalle vie. Eteen vie. Olalle vie. Eteen vie. Olalle vie. Katse eteenpäin. Käännös vasempaan päin. Ja tahdissa mars. Vasen. Vasen. Perjantaina kesäkuun 11. päivänä vuonna 1941 illansuussa huomattiin lautatarhalla telakan edustalla olevassa Peräsaaressa tulipalo. Paikalle hälytettiin kaikki seudun palokunnat ja valtaisa joukko muuta sammutusväkeä. Samoihin aikoihin alkaneen liikekannallepanon seurauksena lähiseudulla olevia sotilaita saatiin avuksi. Kaikista yrityksistä huolimatta palo levisi koko lautatarhan alueelle. Tarhan eteläpuoleiselle asuntoalueelle tuli ei onneksi levinnyt järvelle päin suuntautuneen tuulen ansiosta. Huhmarvuori suojasi sahan suunnan. Sahatavaraa tuhoutui 37 000 kuutiota. Tämä lautatarhapalo oli siihen asti sen sahateollisuuden historian suurin. Syyllistä ei kyetty varmuudella selvittämään, mutta kyseessä saattoi olla myös tuhopoltto. Vakuutukset kuitenkin kattoivat vahingot. Muistat sinä silloin, kun käytiin saaressa Lotjalla keräs marjoja? Muistahan mies, se on se kerta katoa, kun eka halusi tulla omalla veneellä. No niin, ja sit se pit välttämättä laittaa se vene siihen lotjakylkeen kiinni. Niin joo, ja silloin, että jos oli hussikato reuna ulkopuolella, ja paskat putos Saimaaseen. No niin, mut tässä käy sit silleen, että eka kun tekee kotilähtöä, niin venehän oli liput kiisiin paskahussialle, ja siellä oli paskat penkillä, kun se on lähes. Niin. No hän otti sen penkin ja huljutti ja laittoi takas, sanoi, että kyllä on hienoa väkeä, kun paskakin on paperissa. Niin onkin joo. Ja se olikin vasta mukavaa, mut sit tiiätsä, kun me oltiin silloin lapsia, niin me juostiin paskakuski perässä. Tää? Joo. Ja silloin se kiesi siinä ja perälauta oli rikki ja paskat valuu pitki pihoja ja myös sieltä. Olit siekin no, siellä. No olihan mie tietysti ja sain koivuneemme herraa erääkin kerran. No kyllä menee moneen huusholliin, meni paskasia kakaroita. No niin meni, mutta eiköhän lopeteta nää paskajutut. Eiköhän nää jo riitä. Muistat se, kun Olavi Virta kävi laulamassa siellä Pintilämäellä? Muistahan mie, ja hän oli niin kauhean ihana. Niin, ja sitähän me käytiin siellä Tirilässäkin. Käytiin, mut Pintilässä me käytiin enemmän. Niin varmaan, joo. Mut sit tuli Pontuksen lava. Ja siellähän me vasta käytiinkin, kun se oli tossa niin lähellä. Se oli hyvä paikka. Tiedät se mitä? Mie luulin, että nää rakkaveluritukset loppuu siihen, kun mennään naimisiin. Niin? No, me tultiin kerran kalalta suurelta Saimaalta, ja oli aika kova tuuli ja mie souvin. Ja sit se tuuli vielä yltyi semmoseks melkein myrskyksi. Ja hän sanoi, että anna mie souvan. Silloin mie ymmärsin. Oh, se on rakkautta. Niin. No mie muistan, kun mummo kuoli. Niin mie löysin keittiöpöydät semmoisen peltipurkin ja siellä sisällä oli lappu kirjoitettu tehtaan tuntilistaa timpurikynällä. Rouva Hilja Partanen, evakos Loimaalla, tulkaa heti pois sieltä evakost. Piirsi teidän Robert Partanen. Oi miten romanttista. Voi sitä nuoruuden aikaa. Niin, sanos muuta. Oli se ihanaa. Linja-autoyhteys kaupunkiin oli aloitettu jo vuonna 1924, jolloin joukko sahan työväestä laittoi alulle
linja-autoliike Lappeen osuusauton, josta myöhemmin tuli Saimaan osuusauto. Autojen päätepysäkki oli aluksi Rullasillan lähellä, myöhemmin Kaukosen kaupan kohdalla. Taas pitää pumpata. No voi hitto, taasko? On se hyvä, kun saatiin ostettua tuosta Exville. Niinpä, on se hyvä kauppa tuo Kallio. Terve! Terve! Mie kävi Kaukosesta ostamassa nallekarkkeja. Äitikkä pyysi ostamaan ruisleivän, niin osti saman nää karkit. On nää vaan niin hyviä. Kiitos. Joo. Kiitos paljon. Kalliossa on vaikka mitä. Likoillekin kiiltokuva ja vaikka mitä, mistä likat tykkää. Niinpä. Ja isukka käyle ostaa vörkkelisen niittejä Kalliosta. On se vaan muuten kiva, kun tuo monttu on tossa niin lähellä. Niin voi jää käydä siellä potkimassa palloa. Niinpä. Kyllä. Lähetäänhän me illalla Luukkaalle lauteenpöjen harjoituksiin, niin päästään pelaamaan sillä kunnon pallolla. Joo. Ja lähettää. Meillä on viikonloppu niitä pelejäkin. Mut nyt mennään. Pitää kerta syömään ennen harjoituksia. Joo. Mut kestääköhän rengas nyt kotiin asti? Kyllä se kestää. Joo, hyvä. Osuusliike Onni rakensi 1907 Kanavansillan lähelle Lauritsalan myymälän numero 3. Liikepaikka oli todella hyvää, koska se sijaitsi Saha-alueen ja Imatra-Lappeenranta-valtatien lähellä. Alueella kanavaliikenne oli vilkasta ja laivamiehet käyttivät kaupan palveluja. Liike numero 3 olikin Onnin myymälöistä tuottoisin. Onnilla oli myös kioski kanavan suulla. Myöhemmin kanavan varteen tuli osuusliikeyhtymä, sekatavarakauppa Kaukonen ja lyhyttavarakauppa Kallio. Kaukosella oli myös kioski kesäaikana kaupan vieressä. Pata. Ei oo korttia. Perkele, meinais mennä rahaa. Lottia me ryyppi, otetaan vähän. Siinä ne on tilit ja vehkeet ja pelit. Siellä. Tuolla varmaan vie. Plus muille perri. Ei tällä. Nikka perkele tulee. Tästä ei pojat hyvä seuraa. No täällähän sie oot. Oikein se äitikkä arvas, kun tänne miut lähetti sinut hakkee kotiin niin kuin oisit jo. Niin. Äitikkä käy siellä aika kuuman. Sie vast äske tiliin sait. Ja joot sitä hassaamas täällä korttiringissä. Joo, voiton kuule. Ja pappakin täällä. Vanha mies. Toinen jalka hauas ja toinen hauan laijal. Nyt! Molemmat kotiin, ennen kuin on kaik rahat männeet. Vai onks ne jo? Katohan siihen kuule. Tässä on milku tupakkarahoja on moneks viikoks. Äitikkä on tojella kiukkune. Siinä ei mitkään selittelyt piisaa. Mä siihen kotiin ja sanon sille äitille, että en mie voi tulla, kun mie on voitolla. Ei mitkään voittorahat on ennekään kotiin asti tullu. On. Nyt molemmat koti on niinku oisitte jo. Mie arvasin, että tälleenhän tässä käy. Mitä laulain tulle se vihetään? Taas ne akat raatit. No ei tässä talosta pelata, mutta sijoista. Mutta otetaan myö kummiskin yhdet vielä, että me euvaan tot. Tää on hyvä tää viipuriluinen. Täällä kannattaa pelin luistaa paremmin, ei tuu eukotkaan motkottamaan. Sotien jälkeen ilmestyi lähialueen metsiin lukuisia korttirinkejä. Osa korttirinkiläisistä pelasi pienillä rahapanoksilla, mutta saattoi käydä niinkin, että koko omaisuus vaihtoi omistajaa korttikankaalla. No terve! No terve! Mistä se ei ole tänne kerkesit? No, kun vikkelät jalat. Mut kato, täällähän me käytiin koulua 6 vuotta. Mutta toiset ei käynyt kuin 4 vuotta, kun ne läksit sitten oppikouluun. Kyllä.
Myöhän oltiin aika pitkään myökiä tässä ja pääasiassa me oltiin jälkiistunut sillä höpistyy tunnilla tai muksittuu toisiamme tuolla välitunnilla. Mutta eihän me täällä niitä vilunkipeliäkään keksitty, mutta muutama kertaa tehty ihan hölmöjä. Niin siihen meinaat sitä, kun me taas oli jotain touhuttu siellä ja jouduttiin jälkiistuntoon. Ja opettaja tietysti mä omalle puolelle, eihän se nyt viittit jäädä meitä sinne kattelemaan. No me tietysti jaksettiin istua siinä ihan normaalisti, mutta sittenhän kävi silleen, että ruvettiin siinä vähän pyörähtelemään ja kattelemaan. Ja katsottiin ikkunasta ulos, niin eikös ollut opettaja tomaatit siinä ihan ikkunalla ja kypsiin. No nälkähän meillä silloin jo oli. Niinhän me napsuttiin omaa nappamme, melkein kai opettaja tomaatit. Niinhän me tehtiin. Ja siitä me ei muuten jääty kiinnikään. Niin, mutta tästä seuraavasta me jäätiin kiinni ja pahasti. Opettaja läksi taas omalle puolelle ja jätti meitä arestiin. Joo, ja tällä kertaa opettajaa ei oikein ruvennut takaisin kuulumaakaan. Myös siinä aika me istuttiin ja tietysti ruvettiin tässä vähän jotain touhuumaakin ja katsomaan ikkunoista ja tomaatit oli kyllä syöty jo. Siinä vaiheessa ruvettiin ihmettelemään, että ei vaan kuulu opettajaa takaisin. Ja eihän me uskallettu mennä sitä ovenkaan koputtelemaan. Aika vaan kului ja minun rupesi ajan myötä kusettamaan niin pirukovasti, että me ei pysty tänään piettelemään. Joo, sen minä muistan. Sijoitit ja menit aukaisemaan uunin luukut sieltä ja suhautit vaan sinne hiilien päälle. Silloin me kyllä saatiin Mikkelästä jalat alle. Niin me saatiin ja seuraavan päivän kyllä vähän hirvittiin mennä takaisin kouluun. Mutta ei se opettaja mitään sanonut. Vaikka varmasti ollut huomannut. No tietysti ollut huomannut, mutta ajattelin tietysti, että kun kerran oli unohtanut meidät sinne, niin mä en kerro. No, mutta ei mitään. Nähdään taas. No nähdään. Terve. Terve. Sahalaisten aloite Lauritsalan koulusta tehtiin Lappeen kuntapäättäjille jo vuonna 1903. Lappeen kuntakokous ei aloitetta hyväksynyt, joten kouluhanke siirtyi useammalla vuodella. Vasta 1909 saatiin kouluhanke käyntiin. Hanketta joudutti sahan johdon painostus ja yhtiön lahjoittama tontti ja rakennusavustukset. Ensimmäinen koulurakennus valmistui 1911. Lauritsalan koulu sai toisen rakennuksensa 28. Aiemmin koulua käytiin Mustolan koululla. Elämä kulki hyvään suuntaan talvisodan alkuun asti. Sota alkoi 30.11.1939 ja jo seuraavana päivänä 7 pommikonetta lensi yli saha-alueen. Pommit eivät aiheuttaneet henkilövahinkoja, mutta rakennusvaurioita tuli 2 asuinrakennukseen. Sota oli tullut konkreettisesti kotioville. Saha-alueelle ei uusia pommituksia tullut. Ainakin naiset ja lapset lähtivät evakkotaipaleelle. Koulutyö keskeytyi sodan alkaessa ja jatkui vasta keväällä. Saha seisoi koko sota-ajan. Talvisota päättyi 13.3.40. Oltiin uuden edessä. Raja katkaisi kanavayhteyden ja Viipurin Ryövälinniemen satamavarasto jäi rajan taakse. Sahausta jatkettiin yhdessä vuorossa. Elokuussa aloitettiin sahatavaralaivaukset ensin Lotjilla Vuokseniskalle Kaukopäähän ja sieltä rautateitse Kotkan satamaan. Tilanne jatkui samana kesään 41 asti. Ongelmat eivät loppuneet tulipaloon, sillä sodan uhan alla aloitettiin siviilien evakuointi. Lauritsalalaisten evakuointi alkoi hyvin lyhyellä varoitusajalla kanavan itäpuolisista osista 20.6.1941. Rintaman linjojen siirryttyä kauemmaksi alkoi siviiliväestö palata kotiin evakuointipaikoiltaan elokuun lopulla. Nuorempi miesväki oli edelleen sodassa.
Saha käynnistyi syksyn aikana vajalla tuotannolla vanhempien miesten, nuorten poikien ja naisten voimin. Palaneen lautatarhan uudelleen rakentaminen alkoi. Uusi tehtiin paremmin toimivaksi kuin entinen. Peräsaaren aluetta ei enää otettu käyttöön. Lapsien koulutyökin saatiin alkuun. Venäläisten suurhyökkäys alkoi kesäkuussa 1944. Lauritsala julistettiin sotatoimialueeksi. Heinäkuun alussa naiset ja lapset lähetettiin evakkoon. Sahan raamisahat purettiin ja toimitettiin Iisalmeen. Lautatarhan valmis sahatavara purettiin tiukkoihin paketteihin ja hinattiin lotilla myös Iisalmeen. Kanavasiltojen vartiomieheksi määrättiin nuoria poikia ja ikämiehiä, eli nostomiehiä. Aselepo solmittiin 4. syyskuuta, välirauha 19. syyskuuta. Sotatoimissa olleet miehet ja evakossa olleet palailivat kotiin lokakuun aikana. Saha alettiin laittaa jälleen toimintakuntoon. Sodan jälkeen elämä palautui samoille uomille kuin missä jatkosodan alkaessa oltiin. Maailmansota päättyi syksyllä 1945. Kanava oli kiinni, markkinatilanne alkoi elpyä vuoden 1946 aikana. Sahatavaraa alettiin toimittaa lotjilla Lappeenrannan Rapasaaren laiturille, josta se edelleen kuljetettiin rautateitse Haminan satamaan tai Vainikkalan kautta sotakorvauksena Neuvostoliittoon. Alkuun oli kuitenkin päästy. Sotakorvaukset päättyivät vuonna 1948. Lauritsalan sahaa johdettiin höin aikana tehokkaasti, tiukkaa kuria ja järjestystä noudattaen. Työntekijät olivat ammattitaitoisia ja tuottavuus korkea vielä sodan jälkeenkin, ottaen huomioon laitteiston vanhentuneisuuden. Höi sairastui ja kuoli vuonna 1951. Kesästä 1951 lähtien alkoivat uudet tuulet puhaltaa. Kaukaan johto-organisaatiota uudistettiin siten, että perustettiin 2 yli-insinöörin tointa, toinen kemiallista ja toinen mekanista puunjalostusta varten. Jälkimmäiseen tehtävään kiinnitettiin diplomi-insinööri Olli Heikinheimo. Ennen Kaukalle tuloa hän oli tehnyt opintomatkan USA:han ja Kanadaan ja tutustunut siellä perusteellisesti näiden maiden mekaaniseen metsäteollisuuteen. Heikinheimo asettui asumaan höin jälkeen Niemilinnaan. Työpiste oli Kaukaan konttorissa. Sahan käynnistä vastasi saanhoitaja Armas Vanhala. Heikinheimon pääasiallinen tehtävä oli sahalla sahaustoiminnan nykyaikaistaminen, jonka ensimmäinen vaihe toteutettiin seuraavasti. Kuorimakone hankittiin korvaamaan metsässä tapahtuvaa kuorintaa, tieyhteyksien parantaminen saha-alueella. Toimitukset Rapasaaren kautta Haminaan lopetettiin, sahan lastauspaikalle hankittiin trukit ja kuljetukset Haminan satamaan hoidettiin autokuljetuksina. Hakkeen ja purun kuljettamiseen tarvittu ilmarata purettiin ja kuljetukset siirrettiin autokuljetuksiksi. Perinpohjaisten tutkimusten tuloksena todettiin, että teknisesti jälkeen jäänyttä sahaa ei entiselle paikalle kannattanut enää uudistaa. Epäedullinen maasto, rautatien puute, sahausjätteiden kuljetus. Keinokuivauksessa tarvittava lämpövoiman tarve olivat tekijöitä, jotka puolsivat uuden sahan rakentamista Kaukaan tehtauden yhteyteen. Uuden sahan kuivaamot siirtyivät 100-prosenttisesti keinokuivaukseen ensimmäisinä Suomessa. Lajittelulaitos saatiin käyttöön vuonna 1956, jolloin lautatarha tyhjeni seuraavan vuoden aikana. Sahaus jatkui vanhalla sahalla, josta märkä sahatavara kuljetettiin autolla uudelle sahalle. Vanha saha lopetti toimintansa vuonna 1961. Uuden sahan tuotantotehokkuus parani entiseen verraten uuden sahauskoneiston ja pienemmän henkilöstötarpeen vuoksi. Tuotantomäärä nousi 1,5-kertaiseksi
Vastaavasti henkilöstötarve lähes puolittui. Kaukaan tehdasintegraatin hyödyt olivat merkittävät. Muun muassa rautatie, tehdasalueelle, kuivauksessa tarvittavan lämmön sekä sahan sivutuotteiden hyötykäyttö. Monet suhdannevaihtelut ja yhtiöjärjestelyt läpikäynyt saha on ehtinyt jo yli 60 vuoden ikään ja on nyt osa UPM-konsernia. Tuotantokoneisto on pidetty teknisesti ajanmukaisessa kunnossa samalla tuotantomääriä kasvattaen. Alkuvuosien 150 000 kuution vuosituotannosta on noustu suurimmillaan yli 500 000 kuutioon, osin tuotantoraaka-aineen avulla. 2020-luvulla tuotantomääriä on sopeutettu konsernin raaka-ainemääriin sopivaksi, eli noin 400 000 kuutioon, mikä on edelleen valtakunnan sahojen kärkipäätä.